Itse puolustan mieluummin yleissitovaa työehtosopimusjärjestelmää ja sitä kautta pitää nämä palkat semmoisella tasolla. Se on sitten järjestöjen välillä neuvotella palkoista, mutta jos tämä on vaihtoehto yleissitovalle työehtosopimusjärjestelmälle, niin en kannata minimipalkkaa. Mun mielestä ei pitäisi. Mun mielestä on parempi keino, että meillä on yleissitovat työehtosopimukset, jotka on ikään kuin, niin kuin lailla säädetty minimipalkka, mutta se vaihtelee eri aloilla, koska eri alojen tuottavuus on niin erilainen. Ja jos meillä olisi minimipalkka, joka olisi lakisääteinen, niin se johtaisi siihen, että niilläkin toimialoilla, joissa voitaisiin maksaa korkeampaa palkkaa kaikkein pienipalkkaisimmille, niin ajauduttaisiin siihen vielä alhaisempaan minimiin.